Sä menet sinne ja mä oon täällä. Joo, katot vaan, että se ovi aukee sit just silleen, että sä... Sit kun se on lentänyt sisään, niin sit sä suljet ja sit mä suljen sen jälkeen perkele nopeasti. Sitten ei muuta kuin odotella ja ihmetellä. Jo osi oven takana vähän silleen, just sä olit, joo. Joo, kyllä sä sen toivottavasti näet sitten. Mä voin sit karjua kyllä vielä. Sen mä näen koko Griffin, mä näen kyllä Janne, mutta... Aa. Joo, mun mielestä on. Et mä veikkaan, Janne, että sun kannattaa vaan lentää sen liskon kaa siitä ja tökkästä sitä kerran. Jos et sä osu siihen. Oh! Kato, että se tulee oikeasta kulmasta. Jenni on valmiina. Ei se tuu, ei! Ai saatana! Tuleeko se mun peräs nyt? Se pitää saa... En mä tiedä, kun se pitää saa tänne sisään, se lähtee karkuun muuta. Janne houkuttelee sen taas. Kato, että se tulee oikeas linjas sinne. Se kyllästy. Joo, kun se pitää saada niinku silleen niinku suoraan tulee. Noni, noni, Jenni. Joo, nyt tulee suoras linjas. Oviki! Jäi. Passive flee. Oisko? Rauhoittakaa välillä. Teme yli. Joo. Mä ammun. Ammu. Elä ammu. Mä käyn hakee lihat. Oliks jollain muulla sitä lihaa kuipalla? Mutta mehän voitais nyt tosiaan tehdä sit silleen, kun me saadaan tää yksi level, upataan sitä jonkun aikaa. Ja sit mennään sinne kasaan, missä oli niitä griffineet enempi. No, mehän voidaan rakentaa sinnekin häkkiä, se nyt paljon tee. Ja äkkiikö se jos 300 tekee, niin samanlainen kuin tähänkin. Siellä lähelle. Sitä aina löytää. Mm.
Alfareksi. Missä? Hoho, missä? Mä en näe tänne asti. Missä se on siis? Ei se tota se... Aa! Level 5. Onpa helvetin hieno värine. Ties mä pääsen takas sinne ylös. Mä oon jumissa. Nääks sä mut tässä? Niin mä en pääse ylös täältä. Pystyks sä tuomaan jonkun lennokin siihen? Mut miten sä nyt ite pääset? Joo. Oho. Älkää nyt jumalauta tiputtako mua tästä. Vihelläksä uuta? Noin. 13,9. Tässä menee ikä ja terveys. Terveys meni jo. Mä annoin sille narkotikseen. Ettei käy köbelöstä. Aja. Mäkin haluun nähdä. Aa, niin et sun ei tarvi kun steppaa siihen, niin se paino nousee. Ihme läski. Mä menen tänne juokse. Voi Tauno saa turpaa nyt. Tää. Raptori tappaa parasaurusta tuolla. Voi ei. No kyllä se Tauno voitti. Level up dude. Tiedättekö te mitä mä otan pikku projektin tässä välissä? Kesytän. Ihan sama. Mä haluan sen.
Ahaa. Suoraan sydämestä. Kenen muna? Ai, sä munit. Okei. Mitä sä duunaat? Sä. Ei helvetti. Munanvahtaaja. Joo, kyllä tähän odottamiseen olisi voinut ottaa jonkun vähän korkeamman kuin 5 leveli. Tuolla on tommonen hipsuttaja hirmu. Yes. Niin jo. Mieti, tommosiakin on oikeesti ollu joskus. Ihanaa, just meinas alkaa olekin jano. Mä ajattelin, että sit kun näyttää punaista, niin sit mä juon. Ei tarvinnutkaan. Hei! Ammutaan sitä. Ammut hitto, mä jätin mun aseet tonne. Ampukaa te, niin mä katon, kun te ammutte. Ei osunut. Siis se on ihan viittavaille. Ja laskeutuu niinku sen eteen tuo. Hää! Nyt meni vähän liikaa oikealle. Osu! Mahtaa vitutta. Halvat on huvit. Ai saatana. Se on jumissa siellä jossa. No niin, nyt se tulee. Wii! Vähän vielä, ettei se tukko tänne. Se pääsee tuolta meinaan tälle. Ei kun ei pääsekään, kun joo, unohda. Mä muistelin, että me olettiin siinä vanhassa paikassa. Et puskia vaan puskien perään menet. Niin. Mitä tuuhempi puska, sen parempi. 23.3.
No perkele. Sieltä tulee kuljetus. Se on niin hauska, kun se oikeasti roikkuu joku metrin ton Pteranodonin alla toi. Tarviiks sä mechoberisseen? Sä pystyt hei sit kääntää sitä, jos sä meet eteen seisoo, niin se kääntyy. Niin se ei mene kalliolta alas. Joo, se kakkaa vähän väliin. Kiva paskavana. Sun pitää antaa sen nimeksi kakkakasa. Ei sormeja, Janne, vaan marjoja. Marjoja perseeseen. 92,6. Kaksi kertaa syö vielä. Mr. Pooh. Aa. Joo. Mä sanoin sulle, että kaksi kertaa vielä. Sit jos se jää vittu 99,9, niin sit mä tapaan kaikki. Syö nyt ennen kuin tarvii laittaa lisää narkotikseen. Mitä sä annat sen nimeksi? Anna se nimeksi yleismies Arttu. Hei vai? Alta pois. Jep.